moro moro taas kaikille. Hei, tänään ruvetaan laittaa nippuun sitä vehjettä. Ja aloitetaan tällä Kaasarin kokoamisella. Eli tämä Kaasarihan on nyt sitten käynyt tuolla ultraäänipesurissa ja kanavat on puhaleltu vielä varmuuden vuoksi. Ja muutenkin niin vähän vedelty VD40 ja muuta. Semmoinen juttu, että noita pieniä O-renkaita, niin en löytänyt tähän malliin kyllä uutena enää mistään. Ja noin nyt ei ihan hirveen notkeet enää ole, mutta vähän yritellyt niitä elvyttää erilaisilla aineilla. Ja eiköhän ne nyt siellä sitten vielä mene. Mutta aloitetaan homma nyt vaikka sillä, että laitetaan toi seosruuvi ihan ensimmäisenä kiinni. Ja tässähän tosiaan on toi jousi ja sitten toi pieni prikka ja sitten toi O-rengas. Noi. Ja mihin se nyt oikein menikään? Elikkä tonne. Ja tässähän oli se muistaakseni noin 2,5 kierrosta. Se oikea asento, eli ruuvataan se nyt ensin tonne pohjaan. Ja kun se on siellä pohjassa, niin sen jälkeen sitten avataan se noin 2,5 kierrosta. Se oli siellä, eli yksi kierros, kaksi kierrosta ja 2,5. Olisiko siinä? Sitten seuraavaksi heitetään noi suuttimet kiinni, eli toi pääsuutin ja suutin putki ja sitten toi tyhjäkäyntisuutin. Ja nämä nyt on tosiaan, niin mä vielä tuossa äsken kompuralla puhaltelin nämä, eli pitäisi varmasti kyllä olla sitten auki. Ja hyvä kiristys, mutta ei liikaa. Noin. Ja sitten seuraavaksi niin laitetaan kiinni toi koho, neulaventtiili. Eli pujotellaan toi sydemi ensin tonne. Noin. Jonka jälkeen tiputetaan se tonne reikäänsä. Ja sitten toi tappi vaan kiinni ja toi karhee puoli tuli tänne bensaputken suuntaan. Se olisi siellä. Nyt kannattaa vielä toi neulaventtiilin pitävyys testata, eli silloin kun toi koho on niin sanotussa yläasennossa noin päin, niin tuoltahan ei pitäisi bensaa mennä. Ja puhaltamalla testattu ja toimii. Ennen kuin laitetaan toi kohokammio tuohon paikalle, niin tuohon piti ruuvata muistaakseni toi hässäkkä kiinni. Ruikkupumppu. Ja tuohon täytyy etsiä sopiva kiintoavain jostain, millä toi kiristetään. Ja taas kun tommonen joku messinkiosa kyseessä, niin ei ihan hirveen tiukalle kannata välttämättä vääntää. Noin. Se alkaisi olemaan siinä. Ja sit tuohon tuli vielä toi tommonen nylokki päälle, mutta mä laitan sen vasta siihen vähän myöhemmin. Ja kohokammion pohjatiiviste, se on nyt uusittu. Eli voidaan heittää toi hässäkkä tohon vaan sitten paikalle. Noin. Ja sit tossa oli noi tavalliset ruuvit, eli ne on noin. Ja tässä ennen kokoamista, niin unohdin nyt sanoa, mutta mä oon vähän laitellut näitä osia tähän pöydälle jo valmiiksi oikeisiin paikkoihin, niin helpottaa tätä kokoamista. Jes, ja sitten kiristellään vielä noin. Eiköhän se olisi siinä.
Sitten mennään tuonne kalvopuolelle, eli sinnehän tuli ensimmäisenä toi palikka, vissiin noin. Ja sen jälkeen sitten tämä kalvohässäkkä, ja tässähän nyt oli semmoinen juttu, että tämähän ei mene kuin oikein päin, eli noin. Ja seuraavaksi tonne toi neula. Se taisi hölähtää kerrasta, kyllä. Ja sitten toi kruunu jousi hässäkkä noin. Ja sitten tässä pitäisi saada toi kalvo tonne uraansa, joka ei ole aina ihan helppo juttu, koska se kalvo on kuitenkin aina vähän venynyt. Ja yleensähän se menee kyllä sinne uransa, kun laittaa ton kannen vaan tohon nätisti päälle, mutta joskus kun se on niin paljon turvonnut, niin se välttämättä ei mene vaan. Sitten se on tuo reunan alla ja sen jälkeen se ei kyllä toimi, kun se vuotaa sieltä. Nyt se meni sinne ihan hyvin. No nyt se on siellä kaksinkerroin jo, eli ei noin. Laitetaan uudestaan. Nyt se on varmasti hyvä. Ja tähän tuli nämä tämmöiset ihmeellisen näköiset ruuvit. Ja kiristelläs. Ja sit kiristykset. Pohjaa voisi laittaa tässä vaiheessa tuonne, eli tuoltahan tuo jäähdytysneste tekee tuommoisen koukkauksen, eli kierto. Jes. Ja sitten seuraavaksi niin tuohon toi, eli tuli toi O-rengashässäkkä. Noin. Ja sen jälkeen sitten tää noin päin. Joo. Ja tässä oli ne vähän isommat ruuvit, eli noin. Tässä kokoamishommassahan mä en käytä minkäänlaista koneellista vääntöä. Joo, sit vielä toi tonne toiselle puolelle. Ja siinähän oli kans ne kierteet, tai ei kierteitä muljattu, vaan ne kannat. Ja tonne piti saada se pieni O-rengas ensin. Joo. Noin. Sitten tuli toi. Asettuuko se siihen hyvin? Asettuu. Sitten siihen tulee se jousi. Jousi ja samalla painellaan myös tässä toi kalvon reuna tonne, että se menee oikein. Ja tuo toisella puolella oli toi reikä tolle O-renkaalle. Eli se tulee sinne. Ja se olisi siinä, ei muuta kuin ruuvi kiinni. Tässä oli muutamat tommoset ruuvit, joista oli noin kannat muljattu ja niitä en kyllä uutena löytänyt mistään tähän keihiniin. Eli joudutaan menee nyt vähän noilla muljatuilla. Ja sitten kiristys. Noin. Sitten tuohon pitäisi laittaa vielä toi. Sinne tulee toi tommonen niin sanottu ilman suodatin, mutta
Mulle ei ole vielä tullut sitä uutta osaa, eli sitä en sinne vielä laita. Ja samoin sitten tonne tulee toi nailon holkki, minkä laitan sinne vasta kans vähän myöhemmin. No niin, nyt päästään vihdoin jatkaan taas tämän vehkeen kokoamista. Ja tässä kävi niin, että kun tilasin tuolta Euroopasta tota osaa, niin kas kummaa, toi Suomessa ollut lakko vaikutti siihen, että enpä saanutkaan tätä pakettia niin nopeasti kuin ajattelin, mutta nyt tuolta on yksi lasti jo tullut, eli tässä nyt on lähinnä tuommoista akuuttia varaosaa, eli tuohon polttoainepuoleen sitten toi suodatin, polttoainesuodatin, öljysuodatin tai sihti, vähän uusia ruuveja, tiivisteitä, sitten noita bensaletkuja. Otin ihan piakkion alkuperäistä letkua. Oli muuten ihan helvetin kallis. Sitten vähän noita rullia, laakereita, joo. Sitten variaattoriin otin tommoset doktorpulleet. Mä kerron niistä myöhemmin lisää. Uutta pendiksiä. Vähän lisää ruuveja, lisää letkua. Ja sitten niin täällä on piakkion alkuperäinen kytkin kello. Ja sitten tuo toisessa paketissa, niin siellä on vielä niin kokonaan uusi kytkin. Tai nyt mä sotkin jo öljyyn käteen. Kokonaan uusi kytkin asetelma. Toisiva hiinapyörä. Ja tääkin on piakki, on ei ollut mikään paha hintainen, niin ajattelin, että investoin nyt. Sitten on vielä tuo erikseen on uusi hihna. Hihna ja jotain muuta pientä tilpehöörää, mutta. Heitetään nyt ihan ensimmäisenä toi kaasari koko. Eli nyt päästään vihdoin jatkaa ja kaasarin kokoomista. Heitetään nyt ekana toi ryyppy tonne kiinni. Olikohan se nyt kuinka päin sitten? Jotenkin muistasin, että se oli niinku näin. Eli tänne suuntaan. Mitä se nyt siihen? Ja tuohon tommonen uusi ruuvi. Jes. Sitten laitetaan vielä toi suodatin tohon kiinni ja tosta täytyy ottaa toi ensin pois. Eli toi jousi tosta vanhasta veks. Sepäs nyt jotenkin löysän tuntuisesti. Kyllä se jousi siihen on ihan niin kuin pitääkin, mutta ei se mikään kauhean tiukka ole. No, eiköhän se siinä pysy. Se alkaisi olemaan siinä ja se voidaan nostaa tuohon nyt johonkin odottaa sitten paikalle laittamista. Sitten seuraavaksi jatketaan vähän tuon variaattorikotelon parissa, eli tuolta pitäisi saada toi laakeri helvettiin ja laittaa uusi tilalle, ja uusi on mulla tuo nyt jo pakkasessa, ja tuo näyttää olevan tommonen lukkorengas, joka ton pitää. Katsotaan sitten, minkälainen taistelu tästä mahtaa tulla. Oho, tässähän on niinku se kaikista mielenkiintoisin kysymys melkein se, että mihinkä se lähtee, kun se saadaan tuota pois. No niin, nyt toi olisi mukavasti niin, että se voisi pihdeellä tosta vaikka vetää. Jes, eli se lähti helposti. Sitten toi itse laakeri, niin. Katsotaas lähteekö se ihan suoraan ilman mitään lämmittämistä, jos isketään tosta.
Noin, eli tuohon joku sopivan kokoinen hylsy vaan jostain. Noin. Tämä on tosiaan kyllä entinen. Toivotaan, että se uusi, minkä tilasin tuolta, niin olisi sitten saman kokoinen. Sitten mä käyn hakemassa tuolta pakastimesta niin se uuden laakeri. Vähän lämpöä tonne pesään. Vai kehto. Menee sitten vähän kivuttomammin sisään. Nyt haetaan toi laakeri tosta pakkasesta ulkoa ja heitin sen tuohon lumihankeen vähäksi aikaa. Ja toivotaan, että tää on saman kokoinen. Kyllä näyttäis olevan. SKF-laakeri. SKF-laatua. Ei muuten rohise. Ja sit siihen sopiva hyylysy, vedetään vaikka tolla nyt alkuun. No kun pöytä on niin tänne romua, että kun lyö jotakin, niin kaikki rupeaa tippuu. Tää on muuten vähän hankala, kun ei tonne mahdu sormet oikein. Sitten täytyy lyödä loput tuolla vähän pienemmällä. Toivottavasti se ei ole liian pieni. Muuten toi laakeri on paskan. Yleensä tuossa kuulee, kun toi ääni muuttuu, niin se on silloin siellä pohjassa, mutta nyt en kyllä kuulu mitään muutosta, eli voidaanko tulkita, että se ei siellä vielä ihan ole. Rämisee ja kolisee tää pöytäkin, niin pirusta. No nyt se muuttuu. No niin, se on siellä pohjassa. Ja vielä pyörii eikä rohise. Sitten mä etin noista uusista osista, mitä mä tilasin, niin tommosen uuden lukkorenkaan. Menin nyt semmosenkin ostaa, vaikka kyllä tää vanha tässä nyt menisi ihan vallan mainiosti. Tossa on muuten ne pari variaattorin kopan pulttia sitten myös. Mutta lyödään se sinne. Se olisi sitten siinä. Sitten tässä vaiheessa niin voisi nyt heittää tonne koneeseen myös noi öljyt. Sen jälkeen niin laittaa toi varin puoli kuntoon ja sitten toi polttoaineen linjasto. Tai katsotaan miten tehdään, mutta nyt noi öljy kuitenkin tonne koneeseen. Jes, eli sit heitetään tonne vielä noi öljyt. Mä tykkään yleensä laittaa aika nopeassa vaiheessa noi öljyt tonne, koska toi kuitenkin tuota vähän tiputtelee koko ajan, niin saa sitten ton tulpan tonne kiinni, niin ne voi ihan hyvin tuolla koneessa olla, kun ei tää konetta nyt tarkoitus enempää aukasta. Eli öljyks mä hommasin tommoset Motulin 5V40 ja sit tossa on uusi suodatin ja sitten toi uusi sihti tuli, tulppa ja sitten tohon tulppaan tietysti toi uusi O-rengas. Mutta heitetään noin nyt tonne koneeseen. Pappadadappadadappadadappadappo. Kastellaan vähän tuota O-rengasta. Voi tonne uraansa hyvin. Toi O-rengas. Sitten toi suodi.
tai suodatin. Ja tuommoista suodatinta kun laittaa kiinni, niin sitä ei tarvitse ihan hirveän kireelle sinne laittaa. Et periaatteessa riittää ihan käsikireyteen. Vähän olla pihdellä vielä. Noin. Se on ihan hyvä. Sitten ei muuta kuin öljyä koneeseen. Tuossa tuli vielä mieleen yksi semmonen juttu, mistä voi olla monelle ehkä apuakin, että mitenkä tommonen öljysuodatin saadaan tonne hyvin kiristettyä takaisin käyttämättä välttämättä tällaisia. Eli ihan tommosella kuusioavaimella tohon sitten painetaan. Noin. Toi on aika hankala, meinaan toi hahalo. Siihen on semmonen oma työkalu olemassa, mutta en oo kyllä koskaan semmoista tarvinnut. Ja toki noita suodattimia on erilaisia ja osassa on sitten ihan tavallinen hyysykanta tossa, millä sen voi vääntää. Oli vielä pakko kokeilla tämmöisellä yleismaallisella suodatinavaimella. Koska tuolla Jenkkifoorumeilla niin moni on sanonut, että tää on hankala. No en tiedä onko hankala, mutta kyllä tääkin tänne käy. Eli tälläkin voi kyllä operoida. Just mahtuu. Noin. Eli tietysti se semmoinen ketjumallinen ei tonne mahdu, kun toi on noin pieni, mutta ei mulla ainakaan mitään ongelmaa näitten kanssa nyt ole ollut. Ehkä ne jenkit ei sitten vaan osaa. Ja tossa näyttäisi niin kuin, että litra tonne menisi. En nyt muista, oliko toi kuinka lähellä totuutta, mutta katot. Ainakin mulle itselle tulee aina joku tämmönen tietty turva, kun välyvän nää öljyt tällä aika aikaisessa vaiheessa tänne koneeseen. Niin kuin mä että nyt menisin käynnistä tässä vaiheessa, mutta mä en tiedä mikä sinä sitten on, mutta oon tottunut näin tekee. Tiedän, että monet laittaa ne kaikki nesteet sinne sitten vasta viimeisenä, mutta mä nyt tykkään nää öljyt ainakin laittaa tässä vaiheessa. Siellä on enää ihan vähän jäljellä, niin mä annan sen vähän aikaa tuossa nyt valua ja mittaan sen. Ja sitten katon, että mikä se määrä on siellä, tarviiko lisätä vai ei. Mutta tää alkaisi nyt olemaan tässä. Eli eiköhän tää jakso nyt ollut sitten tässä. Ja ensi jaksossa ruvetaan sitten ihmettelemään, että miten saadaan noita uusia letkuja vaihdettuja tuonne vehkeeseen kiinni. Mutta hei, mä kiitän oikein paljon taas tämänkin jakson kaikkia katsojia ja jos tämmöiset rakenteluvideot kiinnostaa, niin laita toki kanava seurantaa. Hei, mä olin siis Sam Peen ja seuraava video. Se on moro moro!